Tämä on minun lapsuuden kotini, jossa olen kasvanut ja varttunut, ja tähän liittyy hyvin monenlaisia muistoja, niin kuin ihmisillä lapsuuden kotiin ja lapsuuden maisemiin liittyy. Myöskin ympäristö on vielä tuttua, vaikka ei ole enää entisellään. Muistan, kun tässä oli näitä luonnon koivuja pitkin tienvartta, mutta niitä ei ollut ihan tarpeeksi, niin vanhimman veljeni kanssa lisättiin niitä ja niin tuli tämä koivukuja valmiiksi. Niin, tässä on Kuortaneen kirkko, joka on tavallisen kansanmiehen Antti Hakolan suunnittelema. Ja tämä Hakola on suunnitellut muitakin kirkkoja. Ja täytyy ihan ihailla, että hänellä on ollut näin kauneustajua ja suhteellisuuden tajua. Minä olen täällä käynyt lapsesta saakka ja päässyt täällä ripille ja viettänyt täällä häitä ja kaikkia sellaisia muistoja liittyy. Vanhempani olivat hyvin ahkeria ja työteliäitä ihmisiä, hoitivat sen ajan maalaistaloa, jossa kyllä monenlaista työtä riitti ja monenlaista työtä piti osata. Vanhin veljeni jatkoi sitten heidän työtään. Tässä on minun isäni kotitalo laaja. Tähän minulla liittyy sellaisia lapsuuden muistoja, että kun minun entinen kouluni, kansakoulu, on tuossa lähellä, niin minä tässä talossa kävin aina silloin tällöin katsomassa vanhaa isoäitiäni, eli isän äitiä, kun hän asui tämän talon 2 kamarissa eläkkeellä ollessaan. Hän oli puhelias ihminen ja kertoi paljon asioita lapsuudestaan ja antoi lasten aina penkoa kaikki piirongin laatikkonsa, josta löytyi aarteita. Niin, nyt me olemme tämän minun äitini kotitalon lähellä. Tässä asuu nykyisin Kara-niminen perhe ja ne ovat sukulaisia. Mutta tämä talo on kyllä muuttunut aika lailla. Se oli ennen jonkin verran pienempi ja keltainen ja minäkin muistan sen keltaisen värin, joka oli vielä pitkän aikaa. Tätä on luultavasti laajennettu tätä taloa. Tuolla Peltoaukean takana metsän reunassa on Ojala-niminen talo. Siellä on asunut minun tätini, eli äitini paria vuotta nuorempi sisko perheineen. Ja juuri tämä minun Maija-tätini ja äitini tekivät täällä näillä pelloilla kovasti töitä, kun isoisä oli Amerikassa, niin äitini 2 vanhimman tyttärensä kanssa täällä hoiti taloa ja kotia. Tuolla on Kantokosken talo, joka on minun äitini kotitalo. Kun maalaistalo oli noin suuri, niin sinne aikoinaan majoitettiin venäläisiä kasakoitakin. Ja kuulin kerrottavan, kuinka ne siellä yläkerrassa usein tanssivat näitä vanhoja venäläisiä tansseja. Tämä isoäiti oli silloin meillä hoitamassa taloutta, kun Yrjö syntyi. Ja minä muistan hänet siitä. Ja muistan, että minä osasin silloin jo lukea ja tämä isoäiti epäili sitä ja sitten
minulle annettiin virsikirja ja minä luin siitä. No sitten tämä isoisä, joka on Amerikat käynyt mies, niin hänet minä muistan oikein hyvin. Hän on kuollut vuonna 1951 ja minä muistan silloin käyneeni lukion ensimmäistä luokkaa. Niin tämä Tiistenjoki oli siis minun äitinikin kotiseutua, vaikka hänen synnyinpaikkansa oli tuolla Lakaluoman kylässä, kun hänen äitinsä koti oli täällä Kantokosken talossa. Tänne on haudattu isovanhempieni lisäksi Eno, Jaakko, Aukusti. Ja tämä minun isoisäni eli vielä pitkään isoäitini yllättävän nuorena tapahtuneen kuoleman jälkeen.